Labubun mysteeri choco, eli tästä ei tiedä mikä maku täällä on. Mä sanoisin, että tämä maku on joku karamellisuklaa. Pakko kyllä sanoa, että tämä mysteerisuklaa oli kyllä pieni pettymys, koska mun mielestä ei ole mitään erityisen hyvää tää suklaa ja täällä oli aika tällainen tylsä karamellin maku. Ootko sä testannut näitä mysteerichokoja ja jos oot, niin minkä maun sä sait? Muista tilata mun kanava, jos et ole vielä tilannut sitä ja muista laittaa peukkua, jos tykkäsit tästä videosta. Moikka!